taistelemaan kovasti. Ero ainoastaan 0,9 sekuntia ja ihan samanlaisia kierrosaikoja kymmenyksen sisäaineen koko ajan, mutta se mikä on tietenkin uhkaava tällä hetkellä on kyllä tuo Sumin kova vauhti, että kyllä äskenenkin kierros, niin kuitenkin Montoya toisena, niin Montoya joutui antaa 70 taas Sumille lisää, että ero on jo 4 sekuntia. Tämä vetää Pizzonia ja perässään Trulli, Button ja Ralf Schumacher. Heidfeld siis kävi varikolla ja hän putosi taaksepäin, joten Pizzonia on tällä hetkellä kilpailussa hienosti viidentenä. Käydään lyhyellä katkolla ja sen jälkeen takaisin A1-ringin tapahtumiin. Nyt Sumi ja Weber hakee omaakin ohitusta. Ja näin Marko niin. Weber herrasmiehenä siirtyy sivulle, kun huomaa, että siellä on Michael Schumacherin punainen Ferrari takana. Ja nyt tullaan myöskin barrin puolelta sisään. Siellä ollaan valmiina. Tuo taistelu Coulthardin kanssa tyrehtyy siihen. Ja Weberille tehdään rutiinipysähdystä. Niin, rutiinipysähdykseltä tämä vaikuttaa, eli ihan suunniteltu stoppi. Nyt tietysti Weberin osakkeet hiukan tässä vaiheessa heikkenee. Kierrosta siitä hetkestä, kun Schumacher kävi. Ja toisaalta, kun siellä oltiin noin valmiina, niin luulisi, että parikello olisi otettu sitten jo tältä kierrokselta sisään. Näin ei kuitenkaan käynyt ja todennäköisesti katsotaan tämän mutkan jälkeen se selviää. Tulee sisälle. Kyllä! Schumacher tulee sisään. Kyllä. Ja voi olla, että sinne ei tosiaan mennyt polttoainetta niin paljon kuin oli aluperin suunniteltu. Ei ole enää tämänkin sen jälkeen M3. Parkello aika lähellä. No 5 pistettä on. No joo, mutta kyllä, jos ei Alonso ota yhtään pistettä nyt ja Parkello on toinen tai kolmas, niin silloin se riittää. Kuvin hänet tässä näin. Kimillä siis 8,8 sekuntia tuo stoppi kesti ja onko Coulthardilla suurin piirtein samaa luokkaa tämä pysähdys? Se on vähän nopeampi, 7,6. Kyllä. Button, hyvä kolmikko, ollut aika pitkään jo tässä kilpailussa. Fisikella ja Matta Föhman oli siellä Coulthardkin keikkumassa samassa ryhmässä ja Pizzonia, mutta vähän ovat varikkokäyntien aikana hajonneet nämä niput. Mutta Jordanit ovat ajaneet peräkkäin lähes koko kisa. Torstaina tosiaan Timo Pulkkiselle Uwe Andersson kertoi, että kyllä vähän palaset on hukassa ja väärässä ei. Ruotsalaiskonkari tässä tilassa. Ja sitten Jarno Trulli kyytiin ja siinä näkyy jo tuo Pizzonia Jaguar. Ja kierroksiahan tässä on vielä toista 10 jäljellä, joten mitä vaan voi tapahtua. On tietysti huolestuttavaa se, että niitä kierroksia on 12 jäljellä ja pari kello ajaa jälleen 60 nopeammin kuin Kimi. Ero tasan 3 sekuntia. Kahinat on vielä ihan täysin valmiita alkaa. Se 14 pisteen ero, niin se kaventuu aika äkkiä hyvin pieneksi. Ja tämänhetkisen tilanteen perusteella on kaventumassa entisestään. 2,3 sekuntia Kimi Räikkönen, Rubens Barrichello, ero. Ja 10 sekuntia Kimi Schumacher nyt edellä. Ja myös McLarenin Kimi Räikkönen on ohittamassa Ralf Schumacheria kierroksella. Ja kyllä Williams on nyt pudonnut näistä kärkikarkeloista pahan kerran. Ja Renaultille myöskin tämän viikon loppuna. Ei nyt ehkä ihan katastrofaalinen, mutta surkea kuitenkin. Trulli on vielä kiinni yhdessä pisteessä, mutta silti se on todella vähän kahden viikon kuluttua.